No niin, ja tässä on PvP Suomi. Tässä vierelläni on Pertti. Pertti, mitä menee? Paremmin kuin sulla. Joo, eli tää on meidän kanavan ensimmäinen video, eikä taida olla kauhean hyvä. Tää on tämmöstä kuvamateriaalia, mutta tässä siis pelataan Minecraftia nyt. Ja hypäpä siitä alas. Kuva katsojien vuoksi teimme tämä. No ei siellä kauhean hyvää materiaalia ole. Ei kun juttu. Noniin, eli nyt siis joo. En mä oikein keksi tässä mitään. Mut joo, tää oli siis tämmönen intro-video nytten. Ja tässä pelataan siis tätä Minecraft Techit versio. Ja joo. Muna. Joo, kuten kuulitte, muna. Niin. No miksi sä nyt heitit sen? Tuliko se edes kana siitä? Ei, mä Kumpi tuli eka? Muna vai kana? No mistä minä tiedän? Kysy äidiltäs. Joo niin, tullaan kuvaamaan kyllä lisää, että saa jättää kommenttiin niin kuin mielipiteitä. Ja hetkinen, tuleeko yö? Joo. Kananmuna. No, 2 semmoista. Vieressä. Siitä tuli pikkuinen kakkari. Pikkuinen kakkare, okei. Niin, tullaan kyllä kuvaamaan myös niin kaksinpeliä. Ja kaikkea, mutta hei, kato, siellä on laavaa. No ei hää. Aika outo paikka laavalla, eikö ne oo? Eihän toi oo edes vulkaano. Ei ookaan. Iinesanka. Eli, joo. Oh. Tästä ei tarvitse tulla nyt kauhean mitään, mutta joo niin, kommentteja saa jättää ja voi vaikka sanoa miten huonoa tämä nyt oli, mutta te sen päätätte. Me ainakin halutaan kuulla mikä on teidän mielipide, koska ilman sitä me ei voida jatkaa. Eli joo. Eikö tätä puhu? Sano moi moi. Moi moi. No niin. Nyt pelataan. Ei pelata. Ei pelata. Moi moi. Moi moi.